olen muuttanut tänne vuonna 1968, jolloin mun vanhemmat ostivat tämän teatterin silloiselta omistajasuvulta Bakilta. Ja sitä ennen jo me oltiin asuttu Nurmijärvellä Rajamäellä vuodesta 1955, jolloin mun vanhemmat oli ostaneet sieltä elokuvateatterin Kino Kiven. Ja sitä me sitten pidettiin, tai he pitivät vuoteen 1968, jolloin faija sai kuulla, että täällä olisi tämmöinen sopiva, vähän toimivampi projekti. Ja hän kävi 2-3 kertaa tätä penkomassa ja tutki tämän, että tämä on terve talo ja kaupat syntyy. 70-luku, 60-luku, ne oli tämmöiselle pikkuteatterille todella hyviä aikoja. Jos muistelee niitä aikoja, joka muistaa, niin elokuviahan ei telkkarissa nähnyt, ei ollut mitään muita formaatteja, mistä voi katsoa, oli vain teatteri. Ja silloin tosiaan niin katsojamäärät oli ihan toista luokkaa kuin tänä päivänä, että varmaan tuplaten, jopa triplaten siihen, mitä nykyään. Teatteri oli 336-paikkainen. Ja sitten kun me ruvettiin sitä muutosta täällä tekemään vuonna 1979, niin silloin ekan kerran tämä koko konsepti muutettiin niin, että silloin jo tämä rakenne kerran avattiin betoniin asti. Ja koska paikkamäärä ja rivien määrä tippui oleellisesti 336 paikasta 248, niin rivitys meni uusiksi. 80 mun äiti sitten poistui kuvioista, eli me jäätiin sitten mä olin just mennyt naimisiin ja päätettiin sitten, että muutetaan yhtiömuoto ja minä ja mun vaimo ruvettiin siitä eteenpäin sitten pitämään teatteria. Että voi sanoa, että vastuullisesti vaimon kanssa tätä on pidetty vuodesta 80. Ja sitten se lähti aluksi hyvin, siinä ei ollut mitään ongelmaa, mutta 80-luvulla, 84-85 tuli sitten VHS, joka muutti kaiken. Koko leffaprofiili muuttui. Semmoinen juttu, kun esimerkiksi tämmöiset uusinnat, ne lupahti välittömästi kerrasta, niiden tarina oli ohi teattereissa. Jotenkin siitä aallon pohjasta sitten saatiin taas nostettua ja tekniikkaa sitten ruvettiin jossain vaiheessa taas pikkusen parantamaan, että tuli siirtyminen digisysteemeihin eli digiprojektoreihin ja äänet digiääniksi. Siirtyminen oli tapahtunut, niin siitä alkoi uusi nousukausi. Ideafix, kun tuli mukaan kuvioihin, niin heiltä me saatiin parhaat tarjoukset parhaasta penkistä. En ole missään vielä nähnyt parempaa. Me käytiin näitä kokeilemassa, näitä penkkejä vähän siellä sun täällä tai erilaisia versioita ja kyllä tämä on ylivoimaisesti paras. Ja sehän tuli Ideafixin kautta. Samaten meillä oli aika haasteellinen tämä valaistus sitten ja Ideafixin kaverit tuli tänne suunnittelemaan sen ja esitti mulle tämän ekan kerran tänne, että ne valot on sitten katossa. Ja mä ajattelin, että ei hitto, siitä ei tule mitään, että miten mä tuolta ylhäältä saan nuo lamput vaihdettua. Että mä haluaisin, että ne olisi seinällä niin kuin aikaisemmatkin pojat. Mutta sitten Jaska ja Ideafixin kaverit sai mut uskomaan, että tämä on ihan eri juttu kuin ne vanhat hehkulamput, että näiden käyttöikä on aivan toista luokkaa, että sun ei tonne tarvitse mennä niitä vaihtelemaan. Mutta on toi vähän energiatehokkaampi tuo. Niin, ja sitten vielä se, että sähkön kulutuskin on ihan toista luokkaa, kun ajatellaan, että nämä on ledejä. Että kyllä se on siis todella onnistunut ratkaisu. Että onneksi uskoin viisaimpia, niin että se oli hieno homma, ehdottomasti. Että kyllä se tietysti, että on osaajat ja toimittajat luotettavat ja jotka osaa hommansa, niin se on sen onnistumisen kannalta se on yksi tosi tärkeä juttu. Ja siitä ihan tosi kiitos Ideafixille. Heidän osuus oli iso tässä. Tosiaan kun tätä suunniteltiin ja toteutettiin, niin Ideafixin merkitys tässä toteutuksessa ja onnistumisessa, niin kaikki meni suunnitelmien mukaan aikataulullisesti. Jos joku petti aikataulun, niin se oli meidän aikataulu, kun petti, että todella ammattimaista toimintaa, mitä heiltä me saatiin. Liiketaloudellisessa mielessä uskomme, että kun näistä kriiseistä ja elokuvateatteritoiminnassa vallitsevasta nykyisestä lamasta päästään eroon,
niin liiketaloudellinen tuloksemme tulee kohenemaan ja paranemaan huomattavasti. Niin merkittäviä nämä Ideafixin remonttimuutokset ja uudistukset ovat olleet. Sehän on todella tyypillistä, että kun tehdään muutoksia tai remontteja, niin ihmiset aina reagoi näin, että koska he ei tiedä. Heitä ei tiedoteta tai he ei tiedä, mitä tulee tapahtumaan, niin sit se voi niinku tuntua kamalalta. Biopallas on kuin olohuone meidän kaikille karjalaisille ja lähistöllä asuville. Että tämähän on tosi tärkeä kulttuurilaitos, että täällähän on käyty vuosikymmeniä, on vauvasta vaariin käyty, että täällä on niin valtava historia. Ja sehän on mielettömän ihanaa. Ja sitten sen takia meillä olikin kauhean suuri vastuu meidän mielestä siinä remontissa, että me osataan ottaa ne meidän asiakkaat huomioon. Niin kyllä mä koen tämän melkein yhtä tärkeänä, että se muutos, tämä iso remontti, niin sille ei ollut vaihtoehtoja, jos halusi jatkaa. Se oli niin kuin must-homma, se piti tehdä. Niin silloin tiedetään, että se ei ole ainakaan siitä kiinni nyt 20-30 vuoteen. Täällä ehdottoman tärkeää on ollut se, että täällä on ollut aivan loistava tarjonta. Sipiläiset on onnistunut taiteilemaan loistavasti sekä kaupallisen että taiteellisen välimaastossa. Palvelu on aina ollut loistavaa ja se pysyy tässä sukupolvenvaihdoksen mukana niin ihan yhtä loistavana. Tämä on mun mielestä ihan valtavan onnistunut tämä uudistus ja tosi tyylikkäästi ja hienosti toteutettu. Tässä on onnistuttu sillä tavalla, että tämä niin kuin tunnelma ja ilmapiiri on säilynyt. Penkit on hyvät ja äänentoisto on hyvä ja kuva on hyvä. No mä toivon, että Jouko toimii tuossa lipunrepijänä tai no siitähän on saanut vissiin vähän jo joutunut poistumaan, mutta toivoo popcornin paistajana mulle vielä jatkossa, vielä seuraavat vuosikymmenet. Se on siinä vaan toi, kun Sini repii nykyään liput sain sitä mukaan kun myy, kun mä menen siihen norkoilee siihen ovelle ja katsotaan, aina onkin revitty jo, niin sitten jengi katsoo, että no mitä sä siinä sitten enää teet, häipyykö sä ole eläkkeellä? Joo.